gusobanura ukuri gusobanuye ndasenze amavuta yawe mubeho ndasenze kugira ngo mukomeze kandi ibyo twigisha uduhe imitima yo kubyakira urakoze rero Yesu bidufashe imbaraga zose zakwishyira hejuru y'ijambo ryawe zose zicishije bugufi mu izina rya Yesu Kristo amajwi yose y'umwijima ayo ndataje mu izina rya Yesu Kristo ndaritse umwuka wawe wera kugira ngo azakorere hagati muri twebwe kandi ibyo ushaka n'ibyo ushima baryo bibaho mu izina rya Yesu Kristo amen. Haleluya. Amen. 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 Abonye ko bwanezerewe kandi ni byiza kunezerwa kunezerwa Imana yacu Imana ibaha umugisha. Nagiriwe amahirwe yo kugera muri Finland. Minä olen saanut mahdollisuutta tulla tänne Suomeen. Icyo cyifuzo nari maze iminsi gisengera. Minulla on tuo halu pitkä ja rukoillut sen puolesta. Kuko muri iyi minsi Imana yarangendereye. Koska näinä päivinä Jumala on ollut minun kanssani. Inganiriza ku murimo wayo mu isi yose mu minsi ya none. Ja hän puhui minulle hänen työstä niin kuin ympäri maailmaa. Habaro bituma nibuka ibihugu byatanze abamisiyoneri ngo batuzanire ubutumwa bwiza muri Afrika yo hagati. Ja mä aloin muistella niitä kaikki maat, jotka ovat ottaneet maahanmuuttajia vastaan. Turashimira rero abiki gihugu batuzaniye ubutumwa missioneri babo babuzanye muri Afrika. Ja kiitämme nämä länsimaiset, jotka ovat tuonut ja usko meidät sinne Afrikkaan. Kuko abo missioneri batanze n'ubuzima bwabo bamwe nabo bapfiriye muri Afrika. Koska ne lähettiläät, jotka tulivat sinne, ne myös jotkut kuoli sinne. Batuzaniye ubutumwa bwiza. Ja toivat hyvä sanoma. Kugira ngo twebwe abari mu mwijima, jotta me, jotka olimme pimeydessä, natwe Imana ituvane mu mwijima ituzane mu cyo bitangaza umwana wa Yesu Kristo. Jotta Jumala ottaisi pimeydestä pois ja toisi. Kubw'ibyo rero turashimira abiki gihugu. Ja siitä me kiitämme nämä maalaiset. No mutwaro nari mfite. Me iloitsemme siitä todella. Kandi nzakomeza kugira. Ja minä tulen iloitsemaan. Ndabasengera cyane. Minä rukoilen kaikkien puolesta. Kugira ngo mwatuzaniye ijambo ry'agakiza. Te, jotka toitte meille se hyvä sanoma. Mutazarangiza urugendo nabi. Mutta teille ei päätyisi huonosti. Turabasengera. Me rukoilemme teidän puolesta. Ya marato bwatubwiye mukomeze. Ja se kaikki maraton, mitä kerrotte, niin mukomeze mujya mu ijoro ariko. Mutta tällä kertaa taivaaseen. Imana ibahe umugisha. Jumala siunakoon teille. Tugiye gusoma ijambo rindi muri Luka. Ja luemme Luukka evankeliumista. Ibice 12. Ja 12, luvut 12. Murongo wa 54. Jaet 24. Tubagera kuri 57. 54. 12, 54-57. Luka 12. Luukka evankelium. Luukka evankelium. Luka 12. Tiedä ku murongo wa 54. Luukka evankelium 12, jaet 54-57. Nuko Yesu abwira abateraniye aho nabo ati iyo mubonye igicu kivuye iburengerazuba uwo mwanya muravuga ngo imvura iragwa kandi niko biba. Niyo mubonye umuyaga uturutse ikusi muravuga ngo haraba ubushyuhe kandi niko biba. Mwandyarya mwe ko muzi kugenzura isi n'ijuru, ni iki kibabuza kugenzura iby'iki gihe? Kandi namwe ubwanyu ni iki kibabuza guhitamo ibitunganye? Ni amagambo Imana yampaye. Nämä Jumala antama sanat. Ngo mbwire itorero. Että antaa seurakunnalle. Ko ab'isi bazi kugenzura ibihe tugezemo. Miksi ne maalaiset ne tarkistelee kaikki mitä. Baratubwira ngo imvura izagwa, imvura ikagwa. Ne odottaa että milloin tulee. Bakatubwira ngo hazaba ubushyuhe bukaba. Kertoo sääennusteita. Akabaza abakristo bavuga ngo ndabakristo. Ja nyt kysytään kristityiltä. Kuki mutazi kugenzura iby'iki gihe turimo? Miksi te ette osaa tarkistella näinä päivinä?
kuki mutazi kubigenzura Miksi te ette osaa? kandi ngo muhitemo gukora ibyiza bitunganye Ja päättää tehdä hyvää, mikä on Jumala iloitsee. ni ikibazo cy'itorero. Se on kysymys. Ese muzaho ibihe bigeze muri iyi minsi? Tiedättekö, että minä päivinä me olemme? Mwumva amakuru mukayumva neza. Kuuletteko nämä uutiset ja ymmärrätte? Muzi amatoro yitwa amatoro ya Kristo uko ameze. Tiedättekö, miten Jumalan seurakunnat toimivat? Ibintu byabaye bibi cyane. Kaikki on mennyt huonosti. Umwami Imana yarababaye cyane. Jumala on hyvin surullinen. Itorero riragenda uko ryishakiye. Ja seurakunta menee miten vaan sattuu. Abantu biciyemo ibice. Kaikki on jakanut kahtiin. Umwe agenda ashaka kuba bishop undi pastoro. Jokainen haluaa kunniaa, joku haluaa olla pastori ja toinen haluaa jotain suurempaa. Ariko benshi bibagiwe icyo Imana yabazaniye muri iki gihugu. Mutta moni ovat unohtaneet, mitä varten Jumala on tuonut tänne maahan. Ubwo Imana yabitubwiraga, Kun Jumala kertoo meille, yatubwiye ngo bariya babazaniye ubutumwa bwiza. Jumala sanoi, että ne, jotka lähetti teille hyvä sanoma, jotka toivat teille hyvä sanoma. Suède, Finland, Norvège na Denmark. Kaikki nämä länsimaat. Ngo batangiye gukonja. Ne alkaa kylmentyä. Ngo kuko umukwe atangiye gutinda. Koska Jeesus ottaa kauan. Amatara y'abamutegereje atangiye kugenda azima buhoro. Ja valot, jotka ovat häntä odottaneet, himmenee pikkuhiljaa. Umwami atinze kuza niko tuvuga. Jeesus kestää kauan, me sanomme. Ariko Yesu agiye kuza. Mutta Jeesus tulee kyllä. Arambwira ati abandi babazaniye ubutumwa rero. Hän sanoi, että ne, jotka lähetit teille hyvä sanoma, batangiye kugenda basubira inyuma. nyt ne menee taaksepäin pelkästään. Mubasengere. Rukoilkaa heidän puolestaan. Kandi ngiye guhagurutsa abakozi muri Afrika. Ja minä nostan tänne työntekijät Afrikasta. Basubire muri ibyo bihugu byatuzaniye ubutumwa. Menevät niihin kaikki maahan, jotka ovat tuonut meille hyvän sanoman. Ngo twongere kujya gucana umuriro wa Pentekote. Jotta me laitamme tulet taas syttymään. Niki Imana yabazaniye mwebwe ababizi ariko. Se on se, mitä varten Jumala on lähettänyt teille. Niki Imana yari yatuzaniye. Se on se syy, miksi Jumala on lähettänyt meidät. Ngo natwe tuze twishyura umwenda. Jotta mekin maksaisimme velen. Twongere ducane umuriro wa Pentekote. Jotta laitamme tulen syttymään. Kandi birashoboka. Ja se on mahdollista. Ariko Imana iza kumbwira nanone. Mutta Jumala kertoi Cyambabaje. jotain, mikä teki minusta surullisen. Ngo tugeze ino turabyibagirwa icyatuzanye. Kun me saavuimme tänne, me unohdettiin mitä varten olla tänne tultu. Turaza twicamwe ibice natwe. Me ollaan tultu ja jakautunut kahteen. Umwe ngo nanjye ndi pasitoro. Mene, että mä oon nyt pastori. Twibagirwa ko twagomba kuza tukaba umwe. Me unohdettiin, että meidän oli tarkoitus tulla ja olla yhtä. Tugasenga Imana. Ja rukoilla Jumalaa. Tugacana umuriro wa Pentekote. Ja sytyttää helluntaitulta. Ibitangaza bigakoreka. Ja ihme tapahtuisi. Na bene data bo muri Norvège, Suède, Finland na Denmark nabo bakongera bagacanwa. Ja kaikki nämä maa-asukkaat alkaisi taas syttymään. Ibyo rero twarabyibagiwe. Me olemme unohtaneet sitä. Imana yambwira ngo mwebwe bavuye muri Afrika. Jumala sanoi, että te, jotka olitte Afrikasta Ngo tulleet. nimbibutse ko umurimo bwahamagariwe atari wo mwakoze. Mä muistutatte sitä työtä, mitä oli tarkoitus tehdä, ei ole sitä, mitä olette tehneet. None ngo mwihane. Nyt pyytäkää anteeksi Muhindukire. ja kääntykää. Imana irababarira. Jumala antaa. No, tujye hamwe. Mennään yhteen. Tucane umuriro wa Pentekote. Sytytetään helluntaitulta. Amatorero ya Finland nayo yongera agira ate afatwe. Kaikki seurakunnat Suomesta alkaisi taas syttymään. Umwuka wera atangira akora umurimo wawe. Ja Pyhä Henki alkaisi tekemään hänen työtään. Imana yambwira Jumala kertoo. ati uzabivuga ariko ejo kuko tuzaba ndi kumwe nabo. Me puhutaan siitä huomenna, koska silloin ollaan teidän kanssa. Ko nabo bakwiye kumenya ko aba banyafurika bekona ko ari abanyafurika. Koska teidänkin on tietävä, että te katsotte nämä afrikkalaiset, te miettimme afrikkalaiset. Imana yabazanye harimo ikintu yashyize muri bo. Tiedätte, että ne tulivat ja kutsu sydämelle. Bagomba gufungura. Ja mitä heidän on avattava. Kandi muzabimenya. Ja te näette vielä. Nibemera kumvira Imana. Kunhan vaan suostuvat ja kuuntelisivat. Muzamenya ko Imana yabohereje ubutunzi bukomeye muri abantu bari hano. Te näette, että Jumala on laittanut jotain vahvaa sydämelle. Ariko nibahagarara neza. Mutta jos pysyvät Ibyo lujilla, nzabivuga.
nzabivugaho ejo. Minä puhun siitä huomenna. Uyu munsi uri kubwira Abanyafurika. Tänään on kerrottava Afrikasta. Imana yarabashatse irababura. Jumala on etsinyt teidät ja hän ei ole löytänyt. Mwaraje mujya mu bidafite umumaro. Te olette tulleet ja mennyt johonkin mitä ei ole tärkeää. Kandi Imana yarabahetse. Vaikka Jumala on tuottanut teidät tänne. Mwari muzi itike y'umuryango w'abantu batandatu yo kuva muri Afrika ukagera ino mu ndege. Tiesitte matkaliput Afrikasta 6 henkilöä lentokoneessa. Ariko muzi uko Imana yabazanye mwebwe. Mutta tulitte sellaisina kuin Jumala teitä. Irabaheka. Ja hän ibazana muri ibi bihugu. Ja toivat näihin maihin. Kugira ngo mubibere umugisha. Jotta olisitte siunausta. Umugisha muri ibi bihugu. Olisitte siunausta näissä maissa. Niki Imana yabashakiraga. Jumala sitä varten teidät. Ariko mvuga umuntu ko Imana yambwiye. Mutta kuunnelkaa mitä Jumala on minulle sanonut. Umurongo umwe usoba muri Ezekieli 22. Se on yksi jae mitä luetaan Ezekielin kirjaa 22. Ugiye gusoma muri Ezekieli hanyuma ntabwo ndi butinde cyane 22. Ezekiel 22. Umurongo wa 30. Jae 20. Ja 30 anteeksi. Kandi nashatse umuntu muri bo wasa n'inkike ngo hagarare imbere yanjye mu cyuho hagarariye igihugu kugira ngo ntakirimbura ariko nabuze n'umwe. Abyumvise? Imana yashatse umuntu umwe muri mwe wahagara imbere y'Imana mu cyuho ngo asabire igihugu cyangwa itorero abura n'umwe ubikwiriye. Jumala on etsinyt edes yhtä vanhurskasta, joka seisoisi muiden puolesta ja olisi lujana, mutta ei löytänyt yhtäkään. Uinariko Yaakobin 22 nkakirangiza icyo gice. Ja jos sä luet koko jae, ariko ni birebire sinatinda. Niin se on pitkää sitä. Murabona ko ari abahanuzi baraguye babaye nabi. Oli sitten nämä profeetat, ne on kaatuneet, ne on himmennyt. Abapastori cyangwa abatambyi nabo baguye nabi. Pastorit ja laulajat, ne ei samaa mallia. N'abategetsi b'ibihugu baraguye. Jopa politiikan puolesta nekin on mennyt huonoon. N'abaturage baragwa. Ja myös nämä kansalaiset. Muraza kwisoma mugeze mu rugo. Te luette siitä sitten. Imana irababara. Jumala on hyvin. Gwishaka n'umwe muri bo. Hän ei ehtinyt edes yhtä. Wasa n'inkike ngo agare mu cyuho asabire igihugu cyangwa itorero abura n'umwe. Joka olisi vanhurskas ja rukoilisi kirkkojen puolesta ja maan puolesta, mutta ei oikein löytänyt. Imana yambwiye ngo nibibwire abakristo. Ja Jumala sanoi, että minä kerron. Yahetse ikazanino. Jotka hän on reppuselkä tuonut. Imana yarabashatse irababura. Jumala on etsinyt. Yashatsemo n'umwe iramubura. Hän on etsinyt edes yhtä, mutta ei oikein löytänyt. Dusome muri 36 Ezekieli. Luetaan vielä Hesekielin kirjaa. Amagambo yandi yongeyeho Imana. Ja sanat mitä Jumala vielä lisäsi. 36 turahera kuri 22. 36 ja 22. Yonda yasoma rero kuri 22 tugeze kuri 28. Daya Yonda yasoma kugira ngo muyumve. Ezekiel 36 ja 22. 28. Nuko rero ubwire ab'inzu ya Isirayeli uti nimwumve uko Umwami Uwiteka avuga ngo si ku bwanyu nzabikora mw'ab'inzu ya Isirayeli mwe ahubwo ni ku bw'izina ryanjye ryera iryo mwazururiye mu mahanga mwagiyemo kandi nzubahiriza izina ryanjye rikomeye iryazururiwe mu mahanga ari mwe murizuruye maze amahanga azamenya yuko ndi Uwiteka ubwo nziyerekana muri mwe imbere yabo ko ndi uwera niko Umwami avuga nuko nzavana mu mahanga bakoranize hamwe bakuye mu bihugu byose maze nzabageza mu gihugu cyanyu bwite nzabanyagizaho amazi meza maze muzatungana rwose bakureho imyanda yanyu yose n'ibigirwamana byanyu byose nzabaha umwuka mushya nzabakuramo umutima ukomeye nk'ibuye mbashyiremo umutima woroshye kandi nzabashyiramo umwuka wanjye ntume mugendera mu mateka yawe. Iwacu yajyaga itubwira ngo nashaka ndabasabye kohereza abamisiyoneri hanze muranga. Kotona päin hän kertoi, että hän yritti lähettää lähetystekijöitä, mutta ei oikein suostunut. Babwira ngo mwohereza abamisiyoneri muranga. Hän halusi lähettää
ulkomaille. Nanjye rero nzabyikorera. Jotta minä tulen itse tekemään. Imana itwereka uko ikora rero. Ja Jumala näytti miten hän toimii. Yabikoze iti. Miten hän toimii. Yohereje intambara muri biriya bihugu by'iwacu. Hän lähetti ne sodat meidän maahan. Intambara zikomeye. Kovat sodat. Abantu barahunga. Ja ihmiset on mennyt None pakoon. mwagezino. Ja nyt olette olleet täällä. Cyabanyuze mu mashyamba y'Ikongo. Ei ole jotkut mennyt Amaguru yahiye. ja jalat palanneet. Kugira ngo Imana ibohereze mu mahanga mwari mwanze kuza. Jotta Jumala lähettää sinne ulkomaille, mihin te ette oikein ole halunnut tulla. None mwagezino murirengagiza umurimo w'abaza. Ja nyt te olette täällä, mutta te ette oikein suostu kuunnella Jumalaa. Imana iti nzabyikorera. Jumala sanoi, että mä teen sen. Ntabwo izina ryanjye rizakomeza gutukwa mu banyamahanga. Minun ei turmelta sitä enempää ulkomaille. Ndaje nyuremo nyeganyeze. Minä tulen ja teen se itse. Hanyuma abanyamahanga bazamenye ko ndi Uwiteka. Jotta myös ne, jotka ei minua tunne, Kandi ko ndi uwera. ja että mä oon Ni pyhä. Uwiteka avuga. Jumala sanoi. Murifuza ko aza kwinyeganyiriza. Toivotteko, että Jumala tulee mifuza. itse? Toivotteko sitä? Ntimubikinishe niko kwa Nowa byari bimeze. Älkää leikikö sen, että se on just sitä Nooan aikaa. Igihe cya Nowa ngo Imana yamutegeka abwira abantu bose ngo nibahunge ngo umwuzure ugiye kuza ngo umare abantu. Nooan aikaa myös Herra sanoi, että mene sano kaikille, että nyt on kova sate tulossa, menkää pakoon. Mu gihe cya mbere basa n'abagerageza kuza kumwegera. Ja alussa Jumala ei kinguji. yritti tulla auttamaan. Ariko bigeze hagati y'abaravuga ko uriya musaza yarataye umutwe. Sitten kun jatkoi vähän matkan päähän, niin alkoi sanoa, että Kun toi on on vaan musassi. vanhuutta. Että toi on vaan vanha. Ngo biriya akora ni ibiki. Mitä hän tekee siellä? Ariko igihe kigeze Mutta kun aika koitti, umwuzure uraza sade tuli paljon. utwara abantu bose uretse Nowa n'umuryango we. Ja hän vei kaikki niitä, jotka ei ollut siinä veneessä. Ibi bintu by'Imana twe kubikinisha. Nukuri. Ei leikitä Jumalan juttuja. Ibi bintu by'Imana mubikomereho. Nämä Jumalan asiat pysytään lujana. Imana yatanze inzira y'agakiza. Jumala on antanut tien. Inzira ifunganye. Se ohakanet. Tugomba kuyinyuramo. Meidän on kuljettava. Izatugeza ku gakiza. Vie meidän. Mu bwami bwo kwijaho tuzabitekana itekana umwami. Jumalan kununkuuteen. Abazabyanga Ne, jotka ei haluavat. bazajya mu muriro w'iteka na Satani. Kieltäytyy, ne menee ikuisen tuleensa Kandi ko pahaisen kanssa. nazaba barapfuye. Ja ne, jotka on kuolleet, Bose bazazuka kuri wa munsi w'Uwiteka. ne kaikki ylös nousee sinä päivänä. Ne kuvuga ngo hari abapfuye kera ntibazabimenya. Ne kaikki, jotka on kuolleet pitkä aika sitten, Bazabimenya. ne tulee myös tietämään, Igihe cy'Uwiteka kigiye kugera. kun Jumalan aika koittaa. Kandi mwitegura agiye kuza. Ja tietäkää se, että hän on. Ubwo ari ubutumwa bwanyu bwa nyuma murimo kumva. Se on sanat, mitä hän haluaa, että kuuntelet. Kuko Imana ihagurukije mu gihe nk'iki mu buryo bw'igitangaza. Koska Jumala on lähettänyt näinä päivinä. Kandi ikingura imiryango mu buryo bw'igitangaza. Ja hän avaa ovet ihmeellisellä tavalla. Ngo mburire abantu. Jotta minä kertoisin ihmisille. Yesu agiye kugaruka. Jeesus on tullut Agiye kuza takaisin. gutwara itorero. Hän vie hän seuraavaa. Abazabakijwe by'ukuri bazamuka. Ne, jotka totisesti ovat uskossa, kyllä menee taivaaseen. Uriteguye. Oletko valmis? Uriteguye. Oletteko valmis? Ezekiyeli arabibwirwa ngo Imana ngo izabuhagira ibyaha byabo n'ibigirwamana. Ezekiel sai kuulla, että Jumala peseyttää heidän syntien myös jumalattomuutta. Ibahe n'umwuka wayo. Ja hän antaa heille se hänen pyhä henkeä. Ngo noneho bahesha Imana noneho icyubahiro mu mahanga. Ja he antavat kunniaa Jumalalle ulkomaille myös. Ezekiyeli atangira gushidikanya. Ja Hesekiel alkoi luulemaan. Uko isi imeze mu gihe cya none. Alkoi epäillä, että tämä on maailma näinä päivinä. Isi yose imeze nabi mu kwizera. Maailma on oikein huonosti uskon asioissa. Ibi bintu byashoboka. Onko tämä edes mahdollista? Ko yongera agatanga umwuka wayo abantu bakaba bazima koko byiza bakayinezeza. Jotta ihmiset iloitsisivat taas Jumalasta ja tulisi Jumalan luo. Imana ibonye ko ashidikanije. Ja kun Jumala näki, että hän epäröi Imujyana mu mwuka. Iramujyana mu mwuka. ja vei pyhähenkeä Mu kibaya. sinne jonnekin isoon alueeseen. Ngo hari harunze amagufa yumaganye menshi. Siellä oli hyvin kuivat luut. Aho ni ibice 37. Ja se on jaet 27. Imana ibaza Ezekiyeli.
Ja Jumala kysyi Hesekieltä. ukubibona ariya magufa yumaganye atatakanye kuriya yazongera akabaho akaba abantu. Se miten sä näet noi luut, jotka tuolla oikein kuivina, niin pystyykö ne mennä yhteen ja tulla taas ihmiseksi? Hesekiel taas on taas luulla. Sinä tiedät, Herra. Uitekati hanura. Ja Herra sanoi, että teet työtä. Kira magufa yumye ya hanurire. Kerro noille kuiville luille. Uiteka shaka kongongera kubaho. Ja Jumala haluaa, että olla taas siihen. Nibyo uiteka shaka. Jumala haluaa. Kandi musuzugure. Ezekiel muguhanura. Ezekiel. Nimuhindukire Imana. Nimuhindukire. Nimuhindukire Imana. Naira bagarukira. Jumala tulee myös teille. Atangiye guhanura. Ja kun hän alkoi sanoa. Kumvikana kuhita kurishite. Sitten alkoi tärisemään. Akakufa gatatu kagasaka kango. Ja luusia. Kakufa. Amina. Hanyuma za skelete zirarembeka hazaho. Siinä tuli jo tehonosi. Ziraryama. Hän meni makaalle. Harkumbiza hanura. Ja hän alkoi jatkoi. Hazaho imitsi. Ja tuli suonet. Hameraho inyama. Tuli lihaa. Yorosa uruhu. Ja tuli myös iho. Intumbi zirabara mu kibaya. Ja ne alkoi taas sitten, että oli ihmisiä kuolemassa. Uiteka arvati ongeru hanure nguka cyangwa umuyaga hanure ngukaze. Ja Jumala sanoi, että jatka lisää. Saadaan, että tuuli tuli. Hanuyu mukaraza. Amina. Ja hän kun profetoi, niin tuuli tuli. Yinjamuri ya mihango ya za ntumbi. Ja sitten ne meni siihen henkeen, tai niihin Irahagarara iba mizima nyine irakora. ja ne seisoi ja oli ihmisinä. Ezekiel ati ndabibonye kuko birashoboka. Hesekiel sanoi, että nyt minä näin. Birashoboka ko abirabura bagiye mu Buraya bakongera bakazuka bakaba bazima bagakorera Imana bakayinezeza. Se on mahdollista, että ne afrikalaiset, jotka on mennyt Euroopan maihin, pystyvät taas eheytyä ja elää ja palvelee Jumalalle. Imana yashaka kubakoresha. Jumala haluaa tehdä töissä teissä. Muyemerere. Hyväksykää se. Mwemere Imana. Ottakaa se vastaan. Bene data ntidushaka ko muzarimbuka. Jos te ette halua mennä ikuisen. Bene data abantu bazanye ubutumwa bwiza benshi bagwa mu mahanga batuzaniye ubutumwa bwiza. Meidän veljet, monet kaatu meidän maihin, kun ne toivat ilosanoman meille. Ubwo buntu twagiriwe bwo kubupfusha ubusa. Se on armo, mitä saimme, niin ei oteta se hukkaan. Igihe kirageze ngo mwamaze gutwara itorero. Aika on koittanut, että Herra tulisi hakea omaa seurakuntaa. Muzo tuzajya kuba ariko. Tiedätkö minne minä asumme? Yeza cyane. Se on todella hyvä paikka. Tusome muri Ibyahishwe. Ja luetaan vielä Igice 20. Ilmestyskirja 20. Igice 20. Ilmestyskirja 20. Igitabo cyitwa Ibyahishwe. Ilmestyskirja. Tusome. Luetaan. Wenda twajya nikirekire tugisome cyose. Tugisome tugisengere. Luetaan koko Ilmestyskirja 20. Satana abohwa niko bivuga. Satana arabohwa. Kun saatana menee kahleisiin. Ni umutwe w'amagambo. Se on otsikko. Abakiranutsi bimana na Yesu imyaka 1000. Ja pyhät menee Jeesuksen kanssa. Ni ibintu tugiye kuzabona mu minsi iri imbere bigiye kuba. Heidän kanssa 1000 vuodeksi on. Kuko ijambo nababwiye rya mbere nabasomeye. Koska se ensimmäinen sana, mitä mä luin. Kuko abisi bazi iby'ibi bihe byabo. Se kun nämä ja nykyihmiset tietävät nämä maailmanmuodot. Kuki mwebwe mutamenya iby'ibi bihe byacu turimo. Miksi me kristityt ei tiedetä näinä aikoina, missä me on? Muraza kusoma muri Mateo 24. Se luette se Matteuksen kirjassa 20. Ibimenyetso Yesu yeretse itorero bizabanziriza yuko agaruka kurijyana. Kaikki merkit, mitä tulee ennen Jeesuksen paluuta. Intambara, imitingito y'isi, inzara, n'ibindi murabibonamo. Sodat, nälät ja kaikki muu näette siellä. Yari yababwiye timuzabibona. Ja hän sanoi, että näette niitä. Ariko nzagaruka jibajyane mwebwe. Mutta hän sanoi kuitenkin, mä tuun takaisin ja minä otan teidät mukaan. Kugira ngo aho ndi tuzabaneyo namwe. Jotta siellä, missä me asumaan. Tusomere Yohana twumve icyo yahishuriye Yohana. Luetaan Ilmestyskirja 20. Mbona marayika amanuka ava mu ijuru afite urufunguzo rufungura ikuzimu
afite n'umunyururu munini mu ntoki ze. Afata cya kiyoka aricyo ya nzoka ya kera ariyo mwanzi na Satani, akibohera kugira ngo kimare imyaka 1000, akijugunya ikuzimu, arahakinga, ashyiraho ikimenyetso gifatanya kugira ngo kitongera kuyobya amahanga kugeza aho iyo myaka 1000 izashirira. Icyakora nishira gikwiriye kubohorwa kugira ngo kimare igihe gitoya. Mbona intebe z'ubwami, mbona n'abazicaraho bahabwa ubucamanza, kandi mbona imyuka y'abaciwe ibihanga bahora guhamya kwa Yesu n'ijambo ry'Imana, ari bataramije ya nyamaswa cyangwa igishushanyo cyayo, kandi batagizwe cya kimenyetso cyayo. Barazuka bimana Kristo imyaka 1000. Uwo ni wo muzuko wa mbere. Abapfuye basigaye ntibazuka iyo myaka 1000 itarashira. Ufite umugabane wo kuzuka kwa mbere arahirwa kandi n'uwera. Urupfu rwa kabiri ntacyo rubasha kumutwara, ntacyo nirubasha kugira icyo ritwara abameze batyo, ahubwo bazaba abatambyi b'Imana na Kristo, kandi bazimana nayo iyo myaka 1000. Iyo myaka 1000 nishira, Satani azabohorwa avaho yarabohewe, azasohoka ajya kuyobya amahanga yo mu mfuruka enye z'isi, Gogi na Magogi, kugira ngo ayakoranize intambara. Umubare wabo ni nk'umusenyi wo ku nyanja. Bazazamuka bakwira isi yose, bakota amahema y'ingabo z'abera n'umurwa ukundwa, ariko umuriro uzamanuka kuva mu ijuru ubatwike. Kandi Satani wayobyaga ajugunywe muri iyo nyanja yaka umuriro n'amazuku, irimo ya nyamaswa n'umuhanuzi w'ibinyoma. Bazabazwa ku manywa na nijoro iteka ryose ibihe bidashira. Mbona intebe y'ubwami nini yera, mbona yicayeho, isi n'ijuru bihunga mu maso hayo, abyo niba bakiboneka. Mbona bapfuye, abakomeye n'aboroheje bahagaze imbere y'iyo ntebe, nuko ibitabo birabumburwa, kandi n'ikindi gitabo kirabumburwa, aricyo gitabo cy'ubugingo. Abapfuye bacirwa imanza z'ibyanditswe muri ibyo bitabo zikwiriye ibyo bakoze. Inyanja igarura abapfuye bo muri yo, urupfu n'ikuzimu bigarura abapfuye bo muri byo. Bacirwa imanza zikwiriye ibyo umuntu wese yakoze. Urupfu n'ikuzimu bijugunywa muri iyo nyanja yaka umuriro. Iyo nyanja yaka umuriro niyo rupfu rwa kabiri. Kandi umuntu wese utabonetse ko yanditswe mu cya gitabo cy'ubugingo ajugunywa muri iyo nyanja yaka umuriro hamwe na Satani n'abakoreye Satani. Imana idufashe cyane. Bene data, nabazaniye ubutumwa bukomeye. Tuon teille kova sanoma. Naje kubasaba ngo muze tugarukire Uwiteka. Haluat tulla takaisin Herralle. Mwebwe bavuye muri Afrika, Te, jotka olette tulleet Afrikasta, hano mwese, te kaikki, jotka muze tugarukire Uwiteka. Amen. Aracyari yazajya ku ntebe y'imbabazi. Hän istuu vielä. Arashaka kutwakira ngo atubabarire. Hän haluaa ottaa vastaan ja antaa anteeksi. Ariko abazanga, Mutta ne, jotka kieltäytyvät, ngo umunsi w'Uwiteka uregereje ugiye kuba. se tuomiopäivä on. Agiye kwiyizira bikore byose. Tulee itse ja tekee kaiken. Byaba byiza ko tugaruka igihe kikiriho, Se olisi hyvä tulla takaisin, kun on vielä aikaa. kugira ngo twihane, Jotta me pyydetään atubabarire, ja hän antaisi meille. dukomeze urugendo rujya mu ijuru. Ja jatkaisimme matkaa taivaaseen. Nyamara tuyikore, Ja juostaisi sitä maratonia. kandi tuzagira iherezo ryiza. Jotta meillä olisi hyvä loppu. Mwumvise uko bizagenda. Ja kuulitte, miten siinä käy. Agiye kuza, Hän tulee takaisin. imanza zicibwe, Kai tuomio. abakiranutsi bimane nawe, Ne kristityt meni hänen kanssaan. ariko bazapfa batizeye. Abapagane bazajya muri Uwiteka hamwe na Satani. Ja ne, jotka kuolevat uskomattomina, niin ne menee helvettiin. Ko tuzi ubwenge, Me olemme fiksuja. wahitamo iki? Mitä sä oikein valitsisit? Winezeze muri iyi si udamarare, winezeze gusa uzarimbuke. Sä vaan mene ja iloitset, menee maailman menojen mukaan ja pidät hauskaa ja mitä? Abenshi barashaka ubutunzi bw'iyi si, Kaikki monet haluavat maailman rikkautta n'ibyubahiro n'ibindi, ja kunnia sitä kaikkea. ariko kunyura mu nzira ifunganye byabananiye. Mutta mennä tukea tie on hyvin vaikeaa. Kandi batuzi ubwenge turabona imbere birakomeye. Ja ne, jotka ovat fiksuja, niin edessä on vaikeaa. Umwami ngo nimuhindukire mumusabe imbabazi abababarire, Herra sanoi, että kääntykää ja pyytäkää anteeksi meidän kugira ngo annoille, muzagire iherezo ryiza. jotta saisitte hyvää loppuelämää.
nimusoma neza Bibiliya kun luette hyvin Raamattua, buriya bwoko bwa Isirayeli ni ikimenyetso cy'iminsi y'imperuka. se Israelin kansa on merkki loppumaailmasta, loppupäivistä. Amahanga menshi azabahagurukira. Monet nämä ulkomaat nousevat heitä vastaan. Muri iyi minsi amahanga menshi arabahagurukiye. Näinä päivinä hyvin monet maat ovat heitä vastaan. Ni ikimenyetso cyo kugaruka kwa Yesu. Se on merkki tulla takaisin Herran luo. Iyo twumva amakuru yo muri Gaza, Kun kuulemme Gazan uutiset tukumva amakuru ya Cisjordani, ja kuulemme nämä kaikki uutiset Jordanista, tukumva amakuru ya plateau ya Golani, musozi uriya wo muri Syria. ja kuulemme Syyrian uutiset. Biriya biri gukorora intambara zituma Israeli kubitwa ikakugwa ariko bavuga. Ne kaikki sodat, jotka ovat niinku Israelia vastaan. Ariko bafite isezerano ry'Imana. Mutta se on Jumalan. Ibyo byatumye rero Libanon ibahagurukira. Ne siitä syystä Libanon on mennyt heitä vastaan. Syria irabahagurukiye. Syyria sama malli. Jordani irabahagurukiye. Jordan sama malli. Na Misri ndetse na Misri nayo irimo irabahagurukiye. Ja Syyria myös. Ukajya muri za Irani n'ahandi. Irani ja muualle. Bose bashaka gutera Isirayeli. Kaikki ovat Israelia, haluavat Israelia. Agahugu gato cyane, agahugu gatoya. Tosi pieni maa. Ariko ni ikimenyetso cyo kugaruka kwa Yesu. Se on merkki siitä, että Jeesus on lähellä. Koza Yerusalemu hari bate bahagire nabi. No, ne menee tollaa kaikkea. Ngo ariko abamarayika bo mwijuru bamanuke baze guhora. Mutta pyhä Jeesuksen enkelit tulee ja kostavat. Musome Bibiliya neza. Lukekaa Raamattu hyvin. Aho twasomye akavuga ngo Siinä missä me luittiin ja sanottiin, abisi ko bazi kugenzura iby'isi n'iby'ijuru. että kun nämä maailmassa asuvia, ne tietävät maailmanmenoa. Kuki mwebwe abanyetoro mutazi kureba iby'iki gihe? Kuki mutabizi? Miksi me seurakuntalaiset ei nähdä, Iminsi igeze että missä ne päivät on? umwami Yesu agiye kugaruka. Jeesus on lähellä, Ariko itorero rirarangaye. mutta seurakunta, Amavuta y'umwuka wera yarashize. pyhä henki ei ole enää läsnä. Amatara yarazimye. Lamput on himmenneet. Babakobwa 10. Ne 10 tytöt. Amatara arazimatima. Ja lamput himmenneet. Ariko umwami arashaka ko mugaruka Mutta Jumala haluaa, että tulette takaisin, kugira ngo yabasukire umwuka wera. jotta hän antaisi pyhää henkeä. Twahitamo neza. Voidaanko valita oikein? Wumva ufite ubwenge utahitamo neza. Jos sä oot fiksu, etkö ole None se ko imbere yacu hari inzira ebyiri gusa. Kun edessämme on vain kahta tietä. Hari inzira ifunganye Siinä on ohkainen tie, ijyana mu bugingo buhoraho, joka vie ikuisen elämään, n'inzira ngari ja ijyana mu irimbukiro. joka vie paholaisia. Ko nta yindi nzira ya gatatu ihari. Kun ei ole kolmatta tietä, Urahitamo iyihe? mitä jälkeen valitset? Urahitamo ingari? Valitsetko sitä avartavaa? Uzajya mu muriro w'Iteka hamwe na Satani? Että menisit ikuisen tulee, Urahitamo inzira ifunganye? vai valitsetko kapea tie, Uzajya kwimana na Kristo iteka n'iteka? jossa menisit Jeesuksen kanssa ikuisiin? Urahitamo iki? Mitä valitset? Imvura ifunganye rero irarushya. Se tukkea, ohkainen tie on hyvin vaikea. Inzira ijyana mu bugingo buhoraho irarushya. Tie taivaassa on hyvin. Kuyinyuramo ni ukwiyanga ugakurikira umwami Yesu. Sitä pitkin se on, sun pitää kieltää itseäsi. Ariko byaba byiza uyinyuzemo Mutta se olisi hyvä mennä sitä myötä. kugira ngo mu kanya gato Jotta pienessä hetkessä wigire umunezero wa data. Amen. Jumalan henki olisit Herran kanssa. Kuko nubyanga Koska jos sä mu kieltää kanya gato pienessä hetkessä, uzajya mu muriro w'Iteka utazima iteka ibihe bidashira. joudut ikuisen tulee, joka ei ikinä. Ubwo se uzi ubwenge wahitamo iki? Ja sä oot fiksu, mitä sä valitsit? Nahitamo inzira ifunganye Minä valitsisin nkababazwa akanya gato jotta minä bashaka bakandika ihanga vaikka minut leikatais ariko päälle, ngazigira mu bwami bwa data. mutta menisin Herran luo. Aho guhisha nkagenda muri umwijima mu nzira ngari. Mieluummin kuin että menisi iso Aho pitkin. Yesu nkazajya ahandi mu muriro w'Iteka hamwe nyamutunzi yagiye Mutta lopulta menisi sinne, minne paholainen. agatangira gutaka ngo nyaboneka. Ja hän alkoi myös sitten inisemään. Ndabifuriza guhitamo neza. Minä toivon, että valitsisitte oikein. Bantu bacu mwakunyemerera tugasaba Imana imbabazi. Meidän ihmiset, ettekö
suostuisi ja pyytäisi ne anteeksi. mwanyemera tukasaba Imana imbabazi Eikö voitais pyytää tuti Jumalaa? Mana utubabarire Sanotaan, että abona ko twagenze nabi utubabarire mentiin huonosti, mutta ngongere tugire neza dusubire hahandi auta taas, että me tukomeze urugendo rujya mu ijuru. mentäis Jumalan luo. Hari abumva twasaba Imana imbabazi Onko jotkut, jotka haluais anteeksi? abahari bahaguruke turebe Jotka haluaa nousta. urakoze haguruka tusabe Imana imbabazi Nousta ja pyydetään. kandi bivuye mu mutima Ja anteeksi, kun tulee sydämessä. biva mu mutima wawe Ja tulis ubwire Imana uti Mana mbabarira sano Jumalalle, että Herra, anna anteeksi. wanzanye nongera ngo nje kwera imbuto zikuhesha Sinä icyubahiro toi minut tänne luuleksi, että minä tulin tuottamaan hyvää hedelmää. none nageze ino ndagutukisha Kun minä tulin tänne, minä mbabarira mbabarira mwami mbabarira anna anteeksi totisesti. mbabarira Anna anteeksi. tusabe Imana imbabazi Ja pyydä Herralta. abandi baje bishakira ibyubahiro Muut tuli pyydä etsimästä nyabuneka saba Imana imbabazi pyydä anteeksi. kuko umwami agiye kuza Koska Jumala tulee. tugiye gusenga Imana Rukoilla. kandi asaba abakozi bahaguruke dusenga Imana Ja Jumala palvelee. Tusenge Imana. Nousee. tusabe Imana imbabazi Pyydetään anteeksi tusabe Jumala. Imana imbabazi Pyydetään Jumalalta anteeksi. yarahise sabe pasiteri Mä pyydän pastori. reka sabe Imana babe sabe pasiteri Viriho Hän pyytää Vilhaa. asengera itorero sobanura ko Rukoilisi. asengera itorero Rukoilisi seurakunnan puolesta. asenga tusabe Imana imbabazi tusabe Imana imbabazi Pyydetään anteeksi. turihannye tusabe Imana imbabazi Että asenge mu rurimi yumva ariko nawe tusobanurire sä rukoilet sillä abaida Rukoilet ja minä. Kun käännymme nyt Jumalan puoleen, Tu jedziesz mana. niin Jumala kuulee sen rukouksen. Mana i vamos a queixar. Jos voit, niin sulje sun ajatukset ja kohdista ne Jeesukselle. Что вот се фундивтете за тебя Hän уделите tahtoo есть. antaa meille kaikille anteeksi. А шарудес влазит как Ja есть. Raamattu sanoo, joka syntisen tunnustaa ja hylkää, se saa armoa. Mä en voitti useammin mä vaasi kantakana legenda kureva za. Mutta jokainen salaa, se ei menesty. Ani kun uza vihisha haki vizamani. Siksi meidän on kaikkein tärkeää, että me käännymme Jumalan puoleen ja Nema vari byiza yuko twakwisunga Imana. kerromme ne asiat, jotka sydämellä nyt on. Tubwire Imana Pyhä henki näkee ja kuulee, kun rukoilen. Umwuka wera aratureba kandi akanatwumva mu gihe dusenga. Rakas Herra, Mana nziza, me olemme tässä sinun kasvoisi edessä. turi hano imbere y'amaso yawe. Olemme kuulleet selkeän sanoman. Kumvishe ubutumwa bushyitse. Herra, sinä olet tavannut meidän sydämemme ja ymmärryksemme. Mana wahuye n'imitima yacu. Herra, me tunnustamme sinulle. Mana turabyatuye. Olemme tehneet paljon väärin Twavuze byinshi, twakoze byinshi. ja jättäneet tekemättä sen, mikä on oikein. Maze ntitwakora ibikwiye. Mutta kiitos, että sinä tulit lihaksi. Urakoze ko wazi ukaba umuntu. Sinä sovittit ristillä meidän syntimme. Ukakora akazi ko kumusaraba. Herra, sinä olet kutsunut meidät palvelemaan. Mana wewe twakwiye gukora akazi kawe. Vaikka emme ole aina osanneet tehdä se, mikä on oikein. Nubwo tutakirana ikintu byose. Ja usein emme ole edes tahtoneet. Na kenshi tukaba tutari tunabishaka gukora Niin ibintu. nyt me tunnustamme sinulle. Mana turatuye. Anna anteeksi syntimme. Tuhereza imbabazi ibyaha byacu. Laiminlyöntimme. Yesu Kristu tubabarire. Myös väärät tekomme. Ibyo twagukosheje. Myös salaiset syntimme. Ibyihishe Josta emme edes tiedä. ibyo natwe ubwacu Herra, tutazi. puhdista meidän sydämemme. Mana Yesu umutima wacu. Tuo meihin uusi henki. Urukundo ehura umutima wacu. Täytä meidät sinun hengelläsi. Mana dufashe mu mwuka Ja wawe. anna meille sinun rauhasi. Hereza amahoro yawe Kristu. Herra, me tahdomme antaa elämämme Dushaka kuguhereza sinulle ubuzima. kokonaisuhriksi. Nuko dushaka kuguhereza umutima wacu. Pyydämme, käytä meitä. Dukoreshe n'urukundo. Anna valtakuntasi välittyä meidän kautta. Ubwami bwawe Herra, niin, että me voimme tuoda lohdutusta sureville. uburyo ubutaha tuzahereza amahoro. Armoa niille, jotka ovat alas painetut. Tugahereza abo ngabo batagize Ja ennen kaikkea tuoda evankeliumi niille, jotka eivät vielä sinua tunne. mbere na mbere tugatangaje
Herra, ota meidät käyttöösi ja vie meitä eteenpäin, että sinun valtakuntasi joutuu ja sinun kunniasi ilmestyy. Me kiitämme sinua, ylistämme sinua ja palvomme sinua. Kiitos, että olet kuullut rukouksemme. Antavat syntimme anteeksi. Ja me saamme käydä voittajina eteenpäin. Jeesuksen Kristuksen nimessä. Synnit anteeksi Jeesuksen edessä sinun syntisi on anteeksi. Ole vapaa palvelemaan Herraa. Ja Herra, täyttäköön sinut ilolla ja riemulla. Ja pyhällä hengellä. Ngami Yesu turakushimiye mwizina ryawe rikomeye izina ry'imbaraga izina rifite ubutware turagushimiye ku bwoko bwawe buri hano wohereje hano ukabuheka ukabuzana muri ibi bihugu turamusengeye barahindukiye barasabye imbabazi turabasengeye imbaraga z'umwijima zibatwaza igitugu turazimenaguye n'izina rya Yesu turazimenaguye turazimenaguye turabohoje turabazanye n'izina rya Yesu ubabarire mwami ubabarire ubarwanirire imbaraga za satani zimenagurwe n'izina rya Yesu bakugarukire Mana kandi bakomeze urugendo batangiye tubajyana muri kandi n'abarwayi barimo turabasengeye abarwayi bakoreho mu izina rya Yesu izo ndwara mbi turazicyashye zikire abarwayi bazima abarwayi bakira indwara z'umubiri nazo ariko bahumuka wera bakomeze urugendo batangiye kandi bazaburangize neza urakoze turamushimiye ni mu izina rya Yesu amen. Imana ibahe nimba hari icyo urwana n'undi niin anna anteeksi. Niin kuin rukoilemme Isä meidän rukouksessa, että Isä antaa anteeksi niin kuin me annamme anteeksi toinen toiselle, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Vapauta sinä sinun läheisesi, niin sun ei tarvitse kantaa taakkaa ja sinut vapautetaan. Myös niille, jotka ovat sinua vastaan rikkoneet, niin siunaa ja julista anteeksi kaikki. Että sinun sydän on puhdas ja vapaa. Silloin näet, että Jumalan sana toimii ja Jumalan henki todella toimii sinun kautta. kwigisha imwe gusa ko karoroshye cyane gusa tubwire tunanone wa mugongo
umukozi w'Imana yareka aravuga bwira mugenzi wawe ati ifo unonore gatoye kandi ubikore neza ubikorera Imana kandi nawe ubyikorera Leo anaona nini? Anaona nini? Moto moto. Sheta. Anainuka. Bano wabanya umukozi w'Imana ngandetse byo komeye. Ariko mutihagaze uri kwiyumva magutera haleluya na indera mu izina rya Yesu. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Yego. Imana ishimwe. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Umukozi w'Imana asenga umubyeyi wa
hano imbere asengere pasiteri wacu tugezeho ijambo ry'Imana namwe mwitegure kwakira ijambo ry'Imana n'umusobanuzi yegera